Ouluhan tunnetaan tämmöisenä teknologiakaupunkina, niin pitäisikö sitten kulttuurialoja mahdollisesti lisätä? No, tässä on kaksi puolta oikeastaan tässä, kun suunnitellaan näitä koulutusaloja. On se, mitä työelämä tarvitsee, eli pitää miettiä, että onko oikeasti työllistymismahdollisuuksia niille ihmisille ja katsoa niitä työttömyyslukuja. Ja toisaalta sitten taas se, että meidän täytyy miettiä se, mille alueelle että aloille nuoret ihmiset haluaa opiskella. Ja valitettavasti ne eivät aina kohtaa. Eli siinä onkin sitten tarkka mietintä meillä, jotka tehdään näitä strategisia päätöksiä, koska kuitenkin olen sitä mieltä, että vaikka nuoret tykkää jostakin alasta, niin mä käytän semmoista sanaa, että ei pidä narrata nuoria kouluttautua alalle, jossa käytännössä on sitten mahdoton työllistyä, jos työpaikkoja on muutamia. Ja meidän strategiahan on se, että tämmöiselle julkisen sektorin aloille me pystymme laskemaan paljonko sairaalasta jää sairaanhoitajia, lähihoitajia eläkkeelle, niin niihin koulutetaan pikkusen yli sen tarpeen, mitä tarvitaan. Mutta sitten teknisille, kaupallisille, tuotannollisille, taloudellisille alalle yrittäjiksi koulutetaan sitten loppuosa nuorista, koska meillähän on semmoinen surullinen tilanne täällä Oulun seudulla, että me ollaan yksi suurimpia nuorisotyöttömyysalueita. Ja kun nuori ihminen saa jonkun taidon nuorena, niin sehän säilyy läpi elämän. Hän pystyy korjaamaan taloja ja autoja ja maalaamaan, asentamaan putkia, tekemään sähkötöitä, vaikka hän ei sitten koskaan työllistyisikään sille alalle, mutta hänellä on joku taito olemassa, jota voi hyödyntää sitten. No, millä tavoin sitten opiskelija voisi itse vaikuttaa OSEKin toimintaan ja päätöksiin? Että monia nuoria ja opiskelijoita varmasti kiinnostaa just tämä päätöksiin vaikuttaminen, niin onko se mahdollista ja millä tavoin? No, jos puhutaan OSEKista isona kokonaisuutena, niin tasojahan on tietysti monta, mihin vaikuttaa. Eli me olemme entistä enemmän lisänneet kyselyjä, mitä mieltä opiskelijat ovat koulutuksen sisällöistä ja yleensä siitä, vastaako se koulutus sitä kuvaa, mitä te olette tulleet opiskelemaan, eli onko se laadukkaasti hyvä. Vastaamalla niihin rehellisesti ja asiallisesti ne tulevat sitten johtamaan toimenpiteisiin. No tietysti sitten edustuksellisesti niin opiskelijakunnathan on sellaisia, että esimerkiksi kuntayhtymän johtaja tapaa heitä suoraan ohi koko sen byrokratian ja keskustelee niistä päivän polttavista asioista, onko se sitten liian suolasta tai suolatonta ruokaa tai opetuksen tasoa tai liikenneyhteyksiä, bussiyhteyksiä, mitä milloinkin tulee. Eli se on yksi vaikuttamisen keino. No sitten tietysti vaalit on tulossa. Minun mielestä nuorten pitää etsiä itselle sopivia ehdokkaita ja sitä kautta saada sitten ammattiopiston ja ammattikorkeakouluhallintoon ja myös kuntayhtymän hallintoon nuoria ihmisiä. Meillä on esimerkiksi kuntayhtymän hallituksessa niin noin 30 henkilöitä parikin tällä hetkellä. Eli sieltä tulee kuitenkin tämmöinen nuori freesi ääni vielä kuuluviin. No onko nyt esimerkiksi joka alalta oma edustaja? No, vai edustaako nämä oppilaat yleisesti? No yleensä joka alaltahan ei ole näissä neuvottelukunnissa ja tämän tyyppisissä, vaan teillähän on omat systeeminne valita näitä ihmisiä. Mutta totta kai me pyrimme sitten saamaan paikkakuntakohtaisesti asioita selville ja myös niin alakohtaisesti, koska kuntayhtymä on niin laaja, eli Haukiputaalta Liminkaan ja Muhokselle parikymmentä yksikköä, Raahessa on, Oulaisissa on yksiköt, niin se on hyvin monimutkainen. 17 000 ihmistä, opiskelijaa ja 2000 henkeä töissä, niin kaikkia näkökulmia ei valitettavasti voida ottaa huomioon. Eli edustuksellisuutta vaaditaan, eli joka alalta ei valitettavasti ole ihmisiä.
No, minkälaiset terveiset lähettäisit nyt tämän päivän opiskelijoille tähän loppuun ihan? No, mä olisin sitä mieltä, että olkaa onnellisia, kun olette päässeet oppilaitokseen, opiskelkaa elämää varten, opiskelkaa semmoisia taitoja, joita päivittämällä te pärjäätte läpi elämän, mutta eläkää nuorten elämää, koska nyt on aika tulla ja mennä ja kokea, kun on uteliaisuutta, intoa ja mahdollisuuksia. Tämän päivän nuorella on mahdollisuudet vaikka mihin, eli eläkää täyttä elämää. Kyllä. Kiitos.